Okei, olisiko nyt sitten illan huipentuma sellaisessa pelissä kuin Bang Bang, joka kuulostaa ainakin kovalta action räiskinnältä. Mitä siinä luvataan? No. Okei, kuvaus ei ole nyt kauhean häppäinen. Tässä vähän niin kuin ei hirveästi vaikutu sellaista, tai tuu sellaista vaikutelmaa, että olisi hirveästi luottoa tähän omaan tuotteeseen. Sitä kuvaillaan vain sanoilla, että yet another shoot 'em up game. Taas yksi räiskintäpeli. Okei. No, katsotaan miltä näyttää taas yksi räiskintäpeli. Okei, eli tämähän ei ole shoot 'em up game. Eli sekin oli itse asiassa väärää tietoa. Tämähän näyttää tuolta niinku... Mikä tää nyt on? Scorched Earth ja Worms ja tämän tyyppiset niinku... Nimenomaan tykkipeli. Ja Maksuli paljastui tykkipelin johdalta Hömpän ystäväksi. Kiitos Maksuli. Hän on tilannut kanavamme, joka tarkoittaa ilmeisesti, en tiedä mitä se tarkoittaa, mutta tota, meillä on tällä hetkellä yksi tilaaja tuolla ja yksi tilaaja piste. Joku oli aikaisemminkin tilannut tämän, mutta ilmeisesti ne tilaajat menee silleen vaan tota kuukausittain, että ehkä meidän aikaisempi kuukausitilaaja on jo pudonnut pois ja nyt tuli sitten seuraava tilalle, en tiedä. En tiedä. Mutta kiitos siitä ja tota, katsotaan jossain vaiheessa, mitä iloa siitä meillä on. Mutta tota, saadaanko me nyt sitten tämä toimimaan? Ja musta tuntuu, että tämäkin on itse asiassa kaksin peli, että tota, tämä ei välttämättä nyt toimi. Mutta wind speed is 4 kilometers per hour aim. Miten tämä oikein edes toimii? Tässä on game configure. Ei kato, tuolla on yksin pelaaja mahdollisuus. Eli jes, me voidaan pelata tietokonetta vastaan. Ja hit accuracy, fine medium course. Okei. Okay. Bang bang configuration. Ja tota... New. Ahaa, eli tää on siis Maxwellille itse asiassa tuttu peli. Jota on tullut hakattua pikkuveljen kanssa. Uskomatonta, miten uusia elinvuosia ilmestyy menneisyyteen. Okei, okay, eli tämä on siis tuttu juttu sulle. Miten tätä ohjataan, tätä peliä? Aim. Aha, okei, okay, joo, pitää laittaa aim. Eiku Artillery Duel on tuttu peli ilmeisesti ehkä. Tää ei niinkään. Eli me ollaan punainen kanuuna, kun tämä asiaan kuuluu. Punalippu liehuu ja tota, tästä me voidaan nyt sitten joo tälleen säätää tätä. Tää säätää tätä anglea ja velocityä, mutta tota, tuo grafiikka ei päivity tuolla mitenkään. Vaikka kääntää olevinaan kulmaa tässä tykissä, niin ei nyt kyllä näy tuolla, että se olisi mihinkään suuntaan. Eli vähän vaikea arvioida, kun ei tuo grafiikka päivity. Se osoittaa samaan suuntaan tuo tykki, vaikka tämä numero olisi mikä. Mikä on vähän huono, mutta tota, en mä tiedä, kokeillaan. 65 asteen kulma, se on hyvä jo. Ei muuta kuin fire. Okei, okay, se meni tohon noin. Next shot, punainen. Me saatiin toinen mahdollisuus. Eli angleja pitääkö sitä nyt vetää sitten mihin suuntaan? En mä edes tiedä sitä. Velosityö lisää. Mitä me saadaan? Tarkoittaako tämä yksin peli sitä, että toi toinen tyyppi ei saa ollenkaan ampua? Se onkin se on todellinen yksinpeli, eli tässä ei ole tietokone vastustava. Yksinpeli tarkoittaa sitä, että mä saan vaan itse ampua tuota niin kauan, että se kuolee. No sehän onkin hieno yksinpelin muoto, täytyy sanoa. Todellinen yksinpeli. Joo, ei, se, toi vihollinen ei saa vuoroa ollenkaan. Siis meillähän on yksi, me löydettiin yksi dossi tämmönen samanlainen tykkipeli.
Sen nimi oli itse asiassa vielä Tylli, mä muistan sen. Jos katsoo mun YouTube-kanavaa, niin sieltä löytyy se tallenne. Sieltä löytyy Tylli-niminen peli, mitä me pelattiin DJ Hotdogin kanssa. Ja mitä ilmeisemmin nimi Tylli on tullut siitä, että se on yrittänyt kirjoittaa tykki ja painanut vikaan, koska K ja L on vierekkäin. Niin siitä tulikin peli nimeltä Tylli. Ja se oli muuten ihan hyvä, mutta sitten kun laittoi korkeampiin resoluutioita, siinä oli jopa edistykselliset SVGA-resoluutiot, niin sitten se jotenkin peli meni ihan sekaisin siitä. Mutta en mä tiedä, pitääkö mun nyt vaan hakata ampua tuota vuorta niin kauan, että se koko vuori tuhoutuu. Kai sen niinkin voi tehdä. Todella, todella köyhän miehen Worms. Hakataan vaan koko vuori tuhotaan niin kuin pikkuhiljaa. Mikäs tässä, jos meidän vihollinen ei saa vuoroja ollenkaan, niin... Tästähän oli sitten myös se Quick Basic-versio, missä niin kuin apinat heitteli talojen katolta banaaneilla toisiaan. Ja siinä oli mun mielestä samanlainen tommonen juttu. No niin, nyt jos me laitetaan, mihinkä suuntaan meidän pitää angleja laittaa? Tolleen ja tolleen. Koko vuori meni nyt siitä. Kuinka paljon tätä velocityä pystyy oikein laittamaan? Aha, no nyt sitä oli ihan liikaa selvästikin. Selvästikin liikaa. Ja nyt taas liian vähän, eli... Vielä menee ohi. Ja TJ Hoddakin striimi on joutunut häiriköiden kohteeksi. Se on aina erittäin mälsää, kun sellaista käy. Kovin usein niitä ei näy, mutta nyt vaihteeksi on ja loi uuden käyttäjän heti. No ei muuta kuin bänniin vaan koko häirikköjengi. Tää on nyt todella tarkkaa kyllä. Laittaa yhden liikaa, niin sitten se menee alle ja... Pitäisikö tota Anglea laittaa vähän? Se menee taas. Ei se vaan mene oikeaan osoitteeseen. No niin, hei, nyt se rupeaa lähestymään. No niin, kato, pikkuhiljaa se lähestyy nyt. Niin, nyt se on jo ihan tossa. Nyt se taisi osua itse asiassa jo tuohon viholliseen, koska tuohon ei tullut reikää sen viereen. Nyt saadaan täys osuma. No niin. Ja siellä näkyy siis YouTuben puolella DJ Hoddogin kanavalla on nyt ilmeisesti joku hyökkäys käynnissä. Siellä näkyy jo mun striimin päällä jotain törkyjuttuja. No, kaikki törkyilijät ovat niinku siitä niin turhaa työtä teette, että minä en edes näe niitä teidän kommentteja, koska tää tulee Twitchin puolelta niin, että te haukutte nyt siellä väärää puuta niin, että fuck you teille kaikille vaan. Ja hommahan menee sillä tavalla, että the red team is victorious, to the victor goes the spoils. Thus the battle ends. Mitkä olivat nyt sitten tämän sodan spoilit? Eli niin kuin mistä tässä tapeltiin jää epäselväksi, mutta vihreiden puoluetoimisto on nyt siellä niin kuin liekeissä ja punaiset ovat voittaneet tämän kamppailun tällä kertaa jo. Linnut siellä lentää iloisesti ja aurinko paistaa vaan. No joo. Tää oli nyt taas vähän tylsä peli, kun ei ollut nyt peliseuraa tässä näin.
Mitähän täällä kerrotaan? Bang bang! The Cannon Fire Game for Microsoft Windows 3.0 versio 1.00 lokakuussa vuodelta 1990. Eli tämä on jo niin kuin 30 vuotta melkein vanha peli. Melkein yhtä vanha kuin minä itse. Ja tämähän on sitten... No... Hyvin säilynyt, sanotaanko näin, että no joo, ehkä silleen vähän ei kauhean kehittynyt, koska toi tykki ei edes kääntynyt silleen. Että se mun mielestä on tykkipeleissä ihan perusjuttu, pitäisi olla, että niin kun se tykki kääntyy siihen suuntaan, mihin sä laitat sitä numeroa, muuten se on vähän semmonen köyhän miehen variantti. Ja Tuve Janssonin mielestä liian vanha peli, mutta toisaalta hänen uudelleen syntynyt sielunsa on vieläkin vanhempi. David B. Lutton toinen on tämän tehnyt, ja tätä voi lähettää eteenpäin Sharevarana. Ja $10 siinä pyydettäisiin nyt sitten tonne Cambridgein VT-osavaltio. Mikä se nyt on? Se ei ole... Vermont, niin, sehän se varmaan on. Bernie Sandersin tukikohta, eikö se ole näin? 05444 postinumero. Thank you for your support. No joo, 30 vuotta nyt myöhässä ehkä taas ollaan tässä tätä rahaa pyytämässä tosiaan, mutta joo, semmoinen peli oli Bang Bang, ja tää on tietysti niinku näitä nähty variantteja näistä tykkipeleistä, ja tosiaan ollaan jo yhtä pelattukin tässä aikaisemmin, ja tietysti Worms on niinku siitä uudelleen variointi sitten vielä, eli nähty juttu, mutta parempiakin variantteja tästä on. Itselläkin on muistikuvia ainakin 2-3 eri tämmöisestä tykkipelistä, mitä itse tuli lapsella pelattua, ja tää ei kyllä ollut se, sanotaanko näin. Ja siellä kysytään myös, että tiedätkö, mitä Hotdog teki viime yönä? Ja kysymys kuuluu ehkä, että haluanko mä tietää, mitä Hotdog teki viime yönä? Ehkä jotkut asiat on parempia salaisuuksien verhon takana. Jaahas. Mitäs me nyt sitten tehtäis? Nyt kello tulee kyllä niin paljon, että pitäis mennä oikeasti nukkumaan jo. Nyt ei pidä jäädä liian myöhään kukkumaan, mutta täällä olisi Civilization, mutta sen pelaaminen kestää koko loppuelämän, jos sitä rupeaa aloittaa pelaa Civilizationia näin myöhään. Ja no siellä kerrotaan nyt kuitenkin, että hän piti ASMR-tuokiota, jossa hän luki viirua ja pesästä. Pihisijana. Deji hotdog pihinä ASMR. Kuulostaa erittäin härskiltä toiminnalta, täytyy sanoa. Täällä on myös mirkki löytyy, eli klassinen... Leimereiden irkki-klientti löytyy. Jos haluais ruveta irkkaamaan taas, niin sekin onnistuisi täällä näin. Tetris löytyy jotain. Hei, tuolla on joku zombipeli. Okei. Kokeillaan vielä zombipeliä. Tässä on nimittäin midi-musiikitkin, kuulostaa erittäin kovalta. Eli se voisi nyt olla sitten illan huipentuma, kun tuo tykkipelikään siinäkään ei nyt ollut sitten kaksin tai yksin peli oli, mutta ei vihollista.